Ξόρυξε. Είμαι, έλα, έλα. Plussi semmonen kiihtyvä veto sinne loppuun. Ja koita pysyä siinä tasapainossa siinä. Nyt pitää se vastaanottoasento olla tosi napakka. Eli siinä pitää olla täysvalta. Minuutin, otatko se, vai voit jatkaa heti kontilla niinku paikka siinä. Ei tarvii ottaa sitä minuuttia. Eli sitten lähtee 18 minuutin kohdalla niin kuin se toinen osa.